No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on Klapa täällä jälleen ja perjantain kunniaksi Summerkaari. Ja arvatkeepa minkä takia tulee nyt näin nopeasti jo. Viime jakson tuskailtiin, kun ei ole tullut mitään päivitystä peliin pitkään aikaa. Ja meni se eilinen jaksokin pieleen, kun sähköt katkesi kaksi kertaa. Niin nytte tuota taivalta on tullut luoja appuun, tiputti päivityksen tänne peliin ja nyt ollaan ihan innoissaan. Eli beta-versio on tullut uutta päivitystä. Pari semmoista mukavaa juttua on tullut, mitä voitaisiin nyt testata tähän jaksoon. Sitten siinä on varmaan niin muita juttuja, sitten jää muihin jaksoihin, mitä pitää. Esimerkiksi yhteen tarvittaa varmaan saat summaa sun muuta, niin niissä kestää nyt jonkun aikaa. Mutta se paras homma testataan tänne ja se on. Minä sanon kohta. Mutta niin tarinakoja on tullut tämä amisteesi tänne talliin. En tiedä minkä takia se tänne on lyöty, mutta varmaan ehkä järkevämpi se on täällä olla, kun tuolla makkarissa. Vaan kun täällä nyt toinen lehti sitten jäänyt. Ei oo. Okei, se on nyt siirretty pois. Onko täällä niinku muuten mitään uutta? Katsotaan äkkiä kaikki läpi. Ainahan ei kaikki siihen petalokkiin tule, mitä on tullut. Todellakaan. Joo. Ja sitten täällä joku tämmönen CD-levy. CD-R Varsion. Okei, saako tämä auki? Näköjään aukikin saa. Tätä vaan saa poiskin täältä. Okei, lentävä lautane. Tai lentävä levy. UFO on täällä. Oi, sehän lentää mukavasti. Tämä niinku varmaan voi laittaa sen Satsuma radio. Radion sisälle tämä ja sitten kuunnella jotain musiikkia. En niinku yhtä tiedä, pitääkö tänne itse lisätä jotain musiikkia, vai onko tällä semmoista jotain kuusi niinku valmiina, jotta sitten niinku laitettu tänne. Vaikea sanoa. Jos niin kyllä hyvä, jos täällä olisi niin Summerkaarin musiikit valmiina. Ja voisi aina kanavaa vaihtaa, laittaa mielessä musiikkia. Ei tarvitse aina sitä radioa niin kuunnella sitä paskaa musiikkia, mitä ei halua. Eli tämmöstä on tullut. Laitetaan tuo talteen, vaikka tuohon ulos. Se säilyy tuolla mukavasti. Ja sitten mikä tärkeä on tullut. Eli nykyään voi talo pallaa tässä pelissä. Miettikääpä sitä. Koko mökki voi niin pallaa poroiksi. Sitä nyt niin odottaa innolla, miten se syttyy palaamaan. Mulla on pari teoriaa siihen ja ensimmäinen on tämä perus, eli sähkösauna. Laitetaan heti päälle. Noin vaan. Se on nyt siinä. Niin, tämä on tämmönen niin meidän varasuunnitelma, jos kaikki menee pieleen käsityy, niin tuo on sitten varalla johonkin muuhun jaksoon se polttohomma. Ja sitten toinen homma. Hetkinen, täällä on niin varjotkin jäänyt tänne. Oho! Tuo on nätti, on tullut varjot näihin. Esiin. Eikö tupakkoihin on vaan tullut niinkö? Oho. Ja okei. Ei siinä mitään. Ja sitten toinen on tietenkin raketti. Voiko tällä laittaa talon palaamaan? Tämä on niin ainakin semmoinen looginen ratkaisu voisi olla. Esimerkiksi vaikka laittaa tuohon sohvalle ja sitten raketti osuu sohva ja sohva syttyy palaamaan. Kaikki niinku tietää, että kangassa tämmönen palaa tosi helposti. Varsinkin nämä verhot täällä. Ne varmaan leimahtaa saman tien liekkeihin ja peitot sun muut, niin nyt pitäisikö meidän ottaa yö tässä, ennen kuin laitetaan palaamaan. Kello on vasta 3. No mennään nukkumaan. Niin sen takia yö, että se näyttää paljon nätimältä se palo. Saadaan niinku kerralla kaikki irti siitä. Ei, poliisit tuli nytte. Voi pierusenttä, ovi kävi. Joo. Ei tämä oo totta. Poliisit tuli just niinku pahimpaa aikaan tänne. Me voitteko mennä kotiin, please? En oo tulossa nyt ulos. No. Nyt tehdään tämmönen paha ratkaisu, eli ollaan täällä loukussa ja nyt laitetaan talo palaamaan toivon mukaan ja poltetaan poliisit mukana samalla. Aika eli paska. Tässä on teille vähän sormee. Kohta muuten lähtee. Soittakee palokunta paikalle. Peräjärven VPK tulee varmasti aika äkkiä. Ikkääs. Laitetaan tähän sohvalle yksi pommi, tai no kaksi laitetaan, jos tuo riittäisi. Ja toinen homma on muuten se, että pitemättä ulospäin syttyy tulipalo. Nyt niinku on molemmat ovet tukossa. Minä niinku palaan tämän paskan mukana pois sitten. No eipä se haittaa, jos kuollaan samalla. Eli siitä vaan raketit palaamaan ja ottakee poliisit kalliin ja kohta muuten tulee kunnon räjähys.
ei se sytty palaamaan, ai jumalauta, se pallaa tämä talo ja ai suoja, suihku päälle, nyt ruvetaan sammuttamaan paloa äkkiä. Äkkiä haetaan täältä tämä kiljuämpäri, se syttyi nimittäin tuo raketti. Se toimii tuolla, tiedoksi vaan kaikille nytte. Tuo äkkiä täytteen, nyt on pakko sammuttaa tulipaloa. Ja tämä on myös tärkeä nyt täyttää. Joo, se täyttyy. Sitten ruvetaan niin lappamaan tällä. Tällä ruvetaan lappamaan tota vettä. Noin. Hei, poliisit, voitteko auttaa? Tuolla on pikkuinen pulma täällä nyt. Tällä kauhalla sammutetaan koko paloa. Saako auttaa tämä sauna, nyt ei tällä palaa? Se varmasti palaa erikseen myöhemmin. On muuten mukava päivitys. Ei paljon nyt tämä auta. Yksi olisi kyllä palopoika. Eikki on varmaan aika turha, koska tuo palo on niin voimakas nytte. Ja niin kuin huomaatte, ruppee mustumaan nuo rakenteet. Tosi hyvin on niin tehty tuo palo. No terve, heitetäänkö sunkin naamalle vettä? Niin poliisi herää. Hei, herätyys. Soita palokunta paikalle. Mitä ihmettä se kimpustu tuosta naamasta tuo vesi? Kahtokkeepa. Voi voi. Taas on klapaavauksia täällä perusvauksia niin kuin aina. Ihan sekaisikko. Kyllä, kun minä olen täällä pelaamassa. Joo, katsotaanpa nyt tarkemmin tätä. Eli keittiö, kun tuo olohuone on ihan paskana, olohuone tuolla. Se on palannut, rakenteet on sortunut tuonne jo. Voi voi, entäs mä niinku kaavan tämän ämpärin tänne? Täältä tulee pelastaja, polttaa ihoni jumalattomasti tuo. Nyt kysymys kuuluu, miten päästään ulos? Laskeeko virkavalta meitä tätä ulos sitten, kun täällä on hätätilanne, vai ei? Ohoja. Otetaan riski. N yhteen. Nyt. Mene. Ei. Hei, terve. Ei mitään hätää. Kaikki on hallussa. Tässä on niinku tarpeeksi viileitä olla vielä. Ei polta tässä, kun tämä on palannut jo, niinku huomaatte poliisit. Kaikki on kunnossa. Aika niinku outo homma, että tuli ei niinku tapaa meitä, niinku huomaatte. Ei kuolla. Niin semmosta. Saattiin talo poltettu. Otetaanpa kuvaa nyt tuosta. Niin sahan todiste teille. En oo huijannu. Nyt on paha homma. Ollaan kahden tulen välissä, eli mennäkö tulta kohti vai mennäkö vankilaan? Mitä sanotte? Niin oma veikkaus on, että mennään tänne päin. Oma niinku idea. Juostaan tulta päin. Kuollaan kunnialla ja lähdetään taivaaseen. Teidän mukaan en kyllä ole tulossa. Se on morjens. Lähetään nyt tänne katsomaan mitä tapahtuu. Kuoleeko tänne vai ei? Hei, täällä on ikkuna! Päästiin ulos! Oi jumaliste! Selvittiin molemmista. Ui juu, nyt on muuten nätin näköistä. Otetaanpa kuvaa tuosta. Tämä on niinku pitkästä aikaa aivan mahtavaa päivitys. Nyt minä kyllä innoissaan ja varmaan myös porukka innoissaan. Tämä on niin tosi nätin näköistä jo pelkästään ja tosi hauskaa, kun täällä on poliisit samaan aikaan ovella vielä. Hei, polttaako poikia jo? Laitetaan radio soimaan teille. Noi. Eli käsin, kun ikkunat on hajonnut, tänne voi mennä sisälle ja ulos. Hei, hei. Mennettiin kuolla jo taas. Tällä näköjään tulee sitten tuo tuli tuon tilisenen läpi. Onpa muuten jännä juttu. Miltäs täällä näyttää? Täällä poliisi kahtoo. Ei näy palokuntaa nyt kyllä. Elikkäs varmaan nyt mökki pallaa maan tasalle ja ollaan kodittomia. Semmonen. Tuolla on meidän raketit vielä ja sitten on kaljatkin tuolla. Pitäisikö hakkeet tuota kaljaa? Kyllä, tosi mies hakkee kaljaa tuleen keskeltä. Kinoi! Ei, se oli tyhjä! Abort äkkiä. Voi voi. Mitäs nyt tehdään? Katsotaanko talopalla ja juu vaan kaljaa niinkö? No, täällä olisi kyllä kaljaa. Mennään nyt tähän vaikka istumaan. Noi. Siellä se pallaa. Entä jos kussee tonne? Sammuko palois kustaa? Ei, sammu joo. Ei paljon kusiikaa auta tässä tilanteessa enää. Se on mökki niinku nyt entinen. Semmosta.
Ja vielä niinku vissiin tuolla kylällä pitäis olla jotain juttua tullut, uutta talloa ehkä. Voitais sekin kahtoa tähän jakson loppuun sitten vielä. Ollaan nyt täällä pieni hetki vielä, nautitaan sitä palosta, kun on pyrömaani ollaan. Hei. On niinku poliisitkin ihan ymmällä, että mitä täällä tapahtuu. Ja muuten tallikki on niinku säilynyt ehjänä nyt, ei oo palannut ollenkaan tämä. Joo, tämä on niinku ihan ehjä. Entäs kun tämä heittää tänne sisälle, mitä tässä tapahtuu? Pallaako tästä maalit pois? Sinne vaan nui, ei palaa. Joo, mitä ootte tästä mieltä? Onko hyvä juttu vai ei? Jätisti palla, harmi kun nyt ei oo yö. Kun nuo poliisit nyt tuli pillaamaan tämän meidän idean tässä. Mutta kuitenkin saatiin ihan mukava palo tästä aikaiseksi ja vähän tämmöstä hauskaa hetkeä kaikille pitkästä aikaa, tämmöstä perseilyäkin Summerkarin osalta. Ei oo aina sitä kotista työnteikkoa ja raatamista. Nyt en nautittaa vaan tämän jakson ja eletään ihan huolettaa. Talo on niinku vieläkin tuleessa. Tiilet ei tietenkään palaa eikä tummu, ei saakaan outoa. Ei oo niinku mitään animaatio noihin tiiliin tehty. Se on ihan okei ainakin mulle, koska nämä ainakin on palannut nytte nätisti. Hei, muuten meidän makkari on takia, voiko tänne mennä nukkumaan pele? Ei voi, äkkiä pois, elää palaa klapaan. Huhhuh. Entäs jos menee talon katolle muuten, mitä sit tapahtuu? Vaikka hypätään tuonne savupiippuun. Laitetaan traktori tulille ja mennään tuonne katolle. Käkkäri pois. Noin, kiitos vaan. Heitä nyt tähän ihan reunaan, niin ehkä tulisi päästä hyppäämään. Kokeillaanpa, toimiiko tämä homma nytte? Toimihan tämä, joo. Ai niin, ei ole kattoa nyt ollenkaan, joo. Tuosta voidaan kyllä kiertää tuonne tai tuosta keskeltä. Aika iso riski kyllä hypätä tuonne, jos tipuu tuonne alle, niin kyllä varmasti kuolla. No mennään. Ei vankilla nytte. Tuli tuommoinen... Hypätti niinku ohi. Astuttiin harhaa. Entäs mennään täältä kautta? Joo, nyt ollaan... Joo, nyt ollaan siis... Vankilassa. Ei! Ei jukolauta nytten. Voi Jeesuksen pierusenttä, joo. Joo, vankilaelämä tästä näin. Tiputtiin terassin läpi, kun petti tuo terassin nuo laudat petti katosta, niin tiputtiin suoraan tuo poliisin sylliin ja... Teillä on loppu siihen näköjään. Semmosta. Nyt varmaan niin olisi viisata tää semmonen homma, että... Tapeta itsemme tänne. Sitten synnyttään kotia tietenkin, kaikki tietää sen. Ja siitä on seuraava homma se, että varmaan lähetään kylälle teleportin kautta kahtomaan äkkiä se uusi talo, sillä semmonen on. Ihan vaan niinku sen takia teleporttaan, kun se menee niinku pihassa mittaa auto ja järkevin tapa on nopeasti päästä kylälle teleportilla. Vaikka se onkin nyt vähän huijaamista, niin antakee anteeksi, kun nyt on niinku uusi päivitys tullut, niin huijattaa nyt vähän sen kunniaksi. Nyt vaan nyrkitettä itsemme hengiltä ja lähettää äkkiä kylälle. Oli muuten aika paloa ihan oikeesti. Ihan yllätti miten hyvin se palo ja nätisti oli tehty se animaatio siihen. Yllätti klapasedan tänne kyllä. Okei. Kuunnelkee. Vieläkin on talo tulessa. Semmosta. Ja nyt jännitys tiivistyy, mitä on tapahtunut talolle, kun ollaan peli savetettu. Onko se palo sammun ja on vaan rauniot jäljellä vai onko se niinku talo tullut takaisin? Nyt nähdään se. Okei. Palo on sammunut ja... Voi joku sentään, näitä kahtonta vaurioita nyt. Telkkari on hävinnyt. Ei... Nyt te pojat ollaan
aika kuseessa, kun tulee äippä kotiin. Tulee niinku tänne keittiön tekemään ruokaa, niin on mökki palannut ja katokepa jääkaappia. Oi. Semmosta, mitä tuli taas tehtyä, klapa. Ja saunakin palo sitten yöaikana, kun tuossa oltiin vankilassa hetki. Entäs onko tuo talli palannut? Katsotaanpa se vielä. Ihan niinku tälleen pikapuoli. No talli on säilynyt ehjänä ja tuo kattorakenne on niinku puoliksi ehjä. Joo, semmonen palo. Nyt ollaan sitten ilman talloa. Tietenkin mulla on saveotettu talteen tätä, että sitten kun ruvetaan pelaamaan ihan aidosti, niin otetaan taaksepäin saveja. Ja jos niin sattuu, että taloa pallaa vahingossa, niin sitten tietenkin jatketaan elämää. Nyt on tämmönen tahallinen poltto, testattiin vaan, niin tästä päätään sitten taaksepäin ensi jaksoon vähän sen. Mutta joo, nyt lähdetään savettamaan peliä äkkiä, niin saadaan teleportti päälle. Ja sitten nähdään se talo tähän loppuun. Ja kiitän kaikki jo nytten valmiiksi, oli tosi tosi mukavaa, aivan mahtavaa jakso. Ihan niinku oikein tulee kylmät värret tässä touhussa nytte. Ja kommentoikin mitä olette mieltä tästä niinku ylipäänsä päivityksestä ja muutenkin niinku onko video okei, onko laatu okei, ääni okei, kaikki. Niinku nyt ollut tässä viime aikoina vähän epävarmuutta tuon äänen suhteen. Vaikka se on niinku kunnossa, niin silti on niinku on semmonen epävarmuus ollut nauhoittaessa, että toimiiko se ääni nyt kunnolla tai video ylipäätään niin. No, semmoista. Ei siitä sen enempää, nyt lähdetään kylälle. No niin, nyt te ollaan kylällä ja heti huomasin, kun tuli tänne, että tuolla on joku uusi mökki. Mikä ihme tonne on? Onko tuo koulu vai? Mikä tuo oikeesti on? Vai onko tuo joku kirjasto? Mennäpä kahtomaan äkkiä. Näyttää aika hyvältä muuten tuo. On sen verran iso talo. Ja toivon mukaan sisälle nyt pääsee. Hetkinen, tähän on tullut jotain syvennystä. Eli kylä on niinku tosissaan muuttunut ihan kunnolla. Onko tuolta puita kaatunut? Eikö? Joo, tuolla on aijat vielä jäljellä. Okei. Entäs täällä? Onko mitään? Kirkko on vielä ehjinä. Tuolla menee puukko. Kaikki rakastama veijari. Niinku mikä tämä oikein? Onko tämä joku kartano? Vai hotelli? Semmonen mökki. Onpa muuten tosi nätin näköinen. Ihan oikein ruppee jöpöttämään, kun sä pellailee. Ai ai, mikä mansio on. Oi oi oi. Nyt niin kuin vähän siltä näyttää, että sisälle ei pääse mistään. Lipputanko on tullut. Täällä on kyllä ovi. Eli täällä niin kuin voi tulevaisuudessa ehkä päästä sisälle joskus. Täällä on kyllä pääovi täällä. Entäs aukiko tämä? Ei auki. Entäs otetaan sisälle. Tyhjää. Joo, tyhjää täynnä. Kun on tommonen runko tuossa, ai ai, ai ai ai, nyt oikeesti. Niinku mitä tähän nyt oikein tulossa? Onko kenelläkään mitään villiä veikkausta, vai onko tämä koulun piha? Tämä niinku näyttää koululta, kun on semmoiselta maalaiskoululta. Tähän tulee niinku vielä sitten hiekkalaatikko, kiikut tulee tänne ja jotta semmoista. Näyttää mutta ihan koululta, kun nyt tarkemmin kahtoo. Koulutaan tämmönen vanha tämmönen maalaisrakennus. No. Tämmöstä tänne. Näyttää kyllä nätiltä tämä. Ei siinä mitään. Entäs? Mitä helkkaria? Mikä tuolla on? Siis. Mitä ihmettä? Onko tuo joku vesitorni? Ei. Mennä hakemaan auto äkkiä muuten nytte. Tuonne oltava joku oma reitti. Aivan niinku jäätävä hökkeli tuolla metässä. Ei hitsi, nyt on niinku tullut peli vaikka mitä uutta. Onko tuonne tullut sitten uusi tie, mistä pääsee sinne vai onko se niinku vielä vaan niinku ihan vaan näköä varten tulla, että siinä ei oo mitään tietä. Haetaan äkkiä tuota autoa, eikö onko meillä autoa? No mopo meillä on ainakin ja paskareikka muistin mukkeli, niin otetaan nyt kyytti äkkiä. Jompikumpi niistä. Joo. Tuossa vähän aikaa etin reittiä, enkä löytänyt, niin nyt päätin ottaa tämän modin käyttöön. Eli nyt on lentomodi päällä. Käyvän tsekkaamassa, mikä tuo on. Näyttää jollekin ihme rakennukselle. Nyt mennään lentämällä nopeasti.
Ei, eikö se ole täällä tien varressa? Mä en täällä käynytkään sitten. Niin mä otin turhanut modin käyttöön. Tämä on joku maatalous, joo. Täällä on viljasiilot. Tyhjältä näyttää, mikä täällä on. Joku tuommoinen toimistorakennus vai mikäli ei onkaan. Sitten on tuommoinen hallirakennus. On muuten aika mahtava paikka. Niin näyttää tosi isolta. Niin tämä onkin tosi iso paikka, kun tätä kaukkaa kahtoo. Niin mukavasti just tänne kylälle paistaa tuo hattu tuolta. Aivan mahtava homma. Täällä niin ei vielä varmaan niin mitään sen suurempaa oo. Vaan niin tämmöinen rakennus vaan nyt täällä keskellä ei mitään. Mutta niin entelee tosi mukavaa, tänne tulee jotain työpaikkaa ja sun muuta. Jopa hauskoja heipoja tänne, täällä on niinku hauskoja heipoja kylälle. Tuonne, täällä on sitten tie. Pääsee tänne pihaan asti. Nyt tähän loppuun tehdään stuntti. Mitä kaikki on oottanut. Mennään tähän näin ja sitten hypätään tätä alas. Tämä muuten saattaa sattua. Mitä veikkaatte, kuollaanko? Nyt tehdään itsemurha. Ollaan nyt täällä maailman laidalla. Vajetään viimeinen rööki. Oikeesti miten niinku mahtavaa tää näyttää. Hei, tuolla hyppytorni! Koko ajan vaan löytyy jotain uutta, kun me tää pellaan. Ei juko, oli sitten hyppytorni. Mennäpä nyt hyppäämään mäkkeen. Siis mitä ihmettä. Joo, tuolla on mäkitorni tehty. Ai ai, nyt se ruppee oikeesti tekemään mieli pelata vielä enemmän summerikaaria. Joo, täällä on kaksi mäkkiä, iso ja pieni mäki. Siinä niinku tältä tieltä pääsee. On muuten aika alkeellisen näköinen tämä torni vielä kyllä. No, ehkä tännekin tulee kun hyppy niinku. Tätä voi kyllä ajaa satsumaan alas. Tai täältä vettää mopolla alas. Eli nyt niinku ensi jaksoon tehdään stuntteja. Ajetaan täältä niinku mopolla alas. Sitten tehdään muita stuntteja täältä päin. Kyllä. Nyt niinku tikittää koko ajan vaan ensi jakso uutta ja uutta tietonumpaa, että mitä voisi tehdä. Ja voitte myös niinku kommentoida kaikkea. Tälläkin ottaa uutta tietä. Ai jumalauta sentään. Sori tämä kirjoilu nyt, mutta klapa on niinku ihan sanaton nyt oikeesti. Tätä minä pyysin peliltä, se tuli saman tien seuraavana päivänä tuli päivitysjulki ja tämmönen mälli kerralla. Täällä on tämmönen kunnon tie tullu. Oikeesti, aivan mahtavaa. Nyt lähdetään tekemään itsemurha äkkiä ja sitten lopetetaan. Ja voi olla 100% varma, että huomenna jatketaan. Aivan 100% varmasti jatketaan huomenna. Ihan niinku, voitte olla varmoja. Joo. Nyt mennään tänne ja tehdään se itsemurha. Ja niin vieläkin varmaan jotain niin näyttämättä voi olla mahdollista. Eli nyt hypätään tuohon nui ja hyppynappi päälle näin ja sitten lähetään niin voittajana maailmasta pois. Röyki niin loppu ja sitten mennään. Hypätään vaan alas. Uhuija. Viimeinen veto nui ja sitten siitä lähtee. Ei! Kuollaanko? Eikö aini, tämä ukka ei voi kuolla mihinkään. Sekin unohtui mulle, että mä ensi pelissä voi kuolla pudotukseen mitenkään. Pääs unohtumaan tuo. Sori nyt kaikille, tuo oli omaa mokaa tämä. Nätti on kyllä, otetaan tuostakin kuvaa. Noin. Nyt te klapaa kiittää kaikki. Oli aivan mahtava jakso, ihan 5/5. Laittakee tykkäyksiä tulemaan, kommentoikkee, kysyykkee. Ihan mitä tahansa, huomenna nähdään. Se on morjens.